Nää saa nyt lähteä täältä. Vihdoin ja viimein kilvät. Eihän sen oikeastaan mennyt kuin parisen kuukautta vaan tuossa verotuspäätöksessä. Et ei nyt sen kummemmin sitten pitkästynyt siltä osin. Siinä olisi nyt niinku kilvitettynä. Tuli nyt vähän ennen 8 tänne työpaikalle ja kohta tulee kollegat kans töihin ja me lähdetään tuosta Hankoon päin, lähdetään hakemaan sieltä ihan suoraan niin kuin 3 autoa ajamalla tänne päin. Saadaan ne nopeammalla aikataululla tänne talolle kuin kuljetuksella tulisi. Ja siellä on Mitsuoka, siellä on Crowni ja siellä on Mark X. Tsekataan ne autot sitten tuossa paikan päällä, kun päästään niihin käsiksi. A few moments later. Joo, saatiin nyt ne autot käsiksi ja tässä satama-alueella ei pysty kuvaamaan, niin katsotaan tuossa myöhemmin, jos vaikka tankilla käydään. Mä otin nyt tämän Mark X:n, Jalle nappas tuosta Mitsuokan ja Mikso tulee tuolla 210-korisella hybridikraunilla ja sitten Samu tulee tuolla Elgrandilla. Mut lähdetään liikkumaan. Joo, eli tässä tämmönen Mitsuoka vietti ja siinä on kyllä varsin harvinainen näky täällä Suomen päässä. Tää on meillä tulos myyntiin sitten. Sitten siinä on tommonen Mark X 2,5 V6:lla ja on kyllä hyvällä maulla laitettu. Sen näköinen peli. Ja sitten tässä on toi 210-korinen hybridikrauni. On kyllä makea väritys tossa. Tommonen tumman ruskea ja joku lupea. Ja sit siinä on auto, millä me oltiin liikkeellä. Mutta me lähdetään rullaamaan täältä nyt Vantaalle. Autot saatiin turvallisesti tonne talolle ja siitä sitten valomuutosta autoihin, huoltokierrosta, katsastusta ja valmiiksi saattamista myyntiin asti. Asiakas oli käynyt jättää mulle pienet joulujuotavat ja vähän suklaata tuli kans mukaan, niin kiitos siitä, tuskin kattoo mun kanavaa, mutta kiitokset hänelle. Mä tuossa aikaisemmin somepuolen laitoin, että laittakaa kysymyksiä tulee, että mä voisin videoille tehdä niinku kysy vastaan videota ja voitais ottaa nyt niitä jonkun verran. Mä en varmaan nyt kaikkia tälle videolle laita, vaan mä kelasin, että mä voisin jatkossa sitten tehdä sillä lailla, että mä nappaan noista aina jonkun 3-5 kysymystä vaikka mukaan siihen videolle. Ei välttämättä niinkään paljon, 3 on ihan hyvä. Aika paljon autopainotteisia on kaikki kysymykset, mutta vastaillaan niihin sitä mukaan. Mä tulin tänne tallipuolelle nyt kuvailemaan, niin tästä pystyy sitten ihan autoparissakin jauhaamaan. Mutta mennään näitä kysymyksiä pariin. Se vielä, että näitä kysymyksiä on niin paljon niinku samoja, eli vähän eri sanamuodossa vaan, että siellä saattaa olla vaikka 10 tyyppiä, jotka on kysynyt, mikä on unelma-auto, niin vastataan nyt kerran sitten kaikkiin. Mutta mikä on mun unelma-auto esimerkiksi, niin kyllä mä näen, että mulla tällä hetkellä on se mun oma unelma-auto. Se on tässä. Ja musta on tosi siisti saada tohon kaveriksi sitten Inkalle toi Mark 2 JZX100. Niin kyllä mä sanon, siinä on kyllä aikamoinen kaksikko, mitä itse fiilaan. Ja makea, että pääsee kumminkin sen autoparissa kanssa sitten harrastelee, vaikka se lähtökohtaisesti rakennetaan Inkalle, mutta ne on molemmat samassa taloudessa. Mä en pysty ajatella sillä lailla, että olisi niin kuin joku unelma-auto, tai siis olisi se varmaan siistiä, että olisi joku, en mä tiedä, en osaa ajatella sillä lailla, koska mä en tiedä, että tuuko mä ikinä saamaan semmoista. Niin se on mentävä niin kuin askel kerrallaan aina eteenpäin. En mä välttämättä edes joskus unelmoinut tämmöisestäkään, koska mä en tiedä, että tuuko mä tämmöistä ikinä saamaan. Mutta sitten kun se näkee niin kuin mahdolliseksi, niin siinä vaiheessa se on niin kuin unelma-auto, jos te ymmärrätte. Sitten tuli kysymyksiä, että miten mä niin kuin rahoitan tämän mun harrastuksen, että miten mulla on varaa näihin. Niin autorakentelun suhteen on myös paljon yhteistyökeissejä, mitä kautta mä saan apua ja jeesi niin kuin auton rakentamisen suhteen. Eli käytännössä mä tuon jollain tavalla yritystä sitten esille ja mä hyödyn siitä sitten.
niin sitä kautta myös aika paljon sitten pystynyt edistämään näitä omia projekteja. Totta kai duunia tulee tehtyä, liksaa tulee saatu ja totta kai sitä rahaa menee ihan jokapäiväiseen asumiseen, on lapset, niiden menot. Sitä oppii jollain tavalla niin kuin käyttää sitä rahaa, ettei välttämättä tuhlaa heti ekasta liksasta kaikkea niin kuin autoa, vaan katsoa, että miten se kuukausi on niin kuin pärjätty. Ja jos siitä jää niin kuin jonkun verran ylimääräistä, niin sit voi vaikka upottaa niinku autoihin. Rahaa näihin tulee menemään tosi paljon ja mielelläni otan yhteistyöhommia vastaan, jos siellä ruudun toisella puolella on joku, jota kiinnostaa moinen, niin on paljon ajatuksia autosuhteen ja sitä rahan menoa ja kuluja, mitä ei tällä hetkellä pysty edes niinku toteuttaa, koska se vaan vaatii yksinkertaisesti sitä rahaa. Tuli kysymyksiä, että mistä tää mun autojen parissa harrastaminen lähti. Mä en ole siis ajoneuvoasentaja koulutukseltaan ja mulla oli ensimmäinen auto silloin, se Fiat Bravo, ihan järkyttävä kasa. Silloin kun mä olin koulussa vielä ja meillä oli työharjoittelujaksoja, niin mä menin silloin autokeskukselle ja aloitin siellä sitten oppipoikana ja hommat meni niinkin hyvin, että kun mä olin oppipoikana vielä, niin mä sain ihan vakituisen työpaikan. Eli mä kävin kouluun, mä tein työharjoittelujaksoa ja mä sain niistä ihan täyspäiväistä liksaa silloin, mikä oli mun mielestä silloin ehkä tosi harvinaista ja tosi hyvä plussa, koska se jeesas tosi paljon ja mä olin siihen aikaan, tein niinku koulun lisäksi, mä olin kaupakassalla töissä. Sitä mä olin tehnyt useamman vuoden ja kyllä mä sanoin, että silloin kun pääsin niinku siitä hommasta sitten tähän mekaanikohommiin, niin oli kyllä hyvä fiilis. Siitä se on sitten pikkuhiljaa lähtenyt rakentuu. Jossain vaiheessa, kun Arita osti Herttonen, me toimipisteen vaihtiin sinne duunareiksi ja sitten otin loparit. Lähdin kokeilemaan jotain muuta alaa. Tein valmennushommia silloin hetken aikaa ja sitten sekään ei ollut ihan se mun juttu, vaikka siis urheilusta on fiilannut. Silloin mä soitin mun entiselle korjaamopäällikölle Hietokymiin Vesalle, nykyään autokeskuksella vaihtoautopäällikkönä. Terveiset sinne vaan. Pääsisikö hommiin, olisiko hommiin, niin Vesa otti mut silloin hommiin takaisin ja mä menin sitten tekemään käytännössä mekaanikohommia alkuun ja siinä sitten pikkuhiljaa mä halusin itse oma mekaanikoksi, koska mä tykkäsin siitä asiakaspalveluhommasta. Mä tein niitä molempia ja loppujen lopuksi mä olinkin sitten huoltotiskillä ja sitten Ollarin toimipiste lopetettiin ja siirryttiin Konala autokeskukselle ja siellä tuli oltu huoltotiskillä sitten työntekijänä. En muista nyt kuinka kauan tarkalleen ja sitten kun tuli yhteistyöhommia tehty J&M Outletin kanssa, Mamasanin kanssa, niin sitä kautta mulla avautui mahdollisuus päästä sitten automyyjäksi. Tartuin silloin siihen mahdollisuuteen, että lähdin sille alalle ja tässä mä oon nyt automyyjänä ja oon erittäin tyytyväinen, mihin tää mun polku on kantautunut. Iso kiitos siitä tästä mahdollisuudesta, missä on tällä hetkellä mahdollisuus olla. Voi olla, että toi nyt vähän laajasti lähti niinku ohi aiheen, tai en mä tiedä menikö se ohi aiheen, mutta tässä pisteessä mä nyt oon ja tosta se on pikkuhiljaa lähtenyt rakentuu. Oon tehnyt roidisoittaa. Se on jouluostoksilla. Moro moro! Noni, ei tarvi ostaa mitään. Noni, maa! Mä oon sanonut, että mä en halua mitään joululahjoja. Joo, mihin mä jäinkään. Sitten yhdessä vaiheessa, kun mä tein mekaanikohommia, mä olin myös kaupan kassalla töissä vähän niinku osa-aikaisena. Kiertelin eri kauppoja hyllyttämässä niinku tavaraa hyllyihin, koska raha halusi paljon rahaa. Ja siihen aikaan se oli mahdollisuus, ei ollut lapsia. Ja kolmantena hommana mä tein sitten varastohommia yöllä. Eli mä vedin niinku kolmeen duuniin 4 tunnin yöunilla. Ei se kauaa kestänyt, mutta semmosessakin vaiheessa on oltu. Ja harrasteautoihin nimenomaan on lähtenyt mielenkiinto siitä, kun on aina laittanut niinku käyttöautoja, niinku tuunannut, laittanut sitä. Ja nyt on avannut mahdollisuudet siihen, että voi olla se harrasteauto sitten erikseen. Totta kai kaikki käyttöautot, mitkä meillä on, Crownit, niin mä haluan niihinkin sitä ulkonäköä parantaa. Eli niin se on sitä alustavannetta, mutta se laittaminen ei ole niin iso enää niiden osalta. Mutta näiden parissa sitten tehdään. Sitten oli kysymys, että paljon tämä Chaser maksoi. Tämä oli silloin omakustainen hintaan kilvitettynä ilman huoltokulua, ilman mitään laittoa. Vajaa 17 tonnia oli tämän hinta. Et jos tällä hetkellä lähtee Japanin päästä tällaista ettiin, niin tax-free omakustainen hinta on
nyt puhutaan tax-free hinnasta, ei kilpiin asti hinnasta, niin ne on 22 tonnia siitä ylöspäin, koska me yritettiin myös huutaa muutamaa yksilöä ihan tässä hiljattain, eikä jäänyt. Mutta siinä on niinku semmoista hintahaitaria, että miten paljon sekin on muuttunut tässä puolentoista vuoden aikana toi hintakehitys tässä mallissa. Sitten oli kysymystä, että paljon C-series on tehoa. Siitä penkitettiin 311 heppaa tuossa kesällä. Nyt ei ole enää pakosarjaa kiinni, ei ole ahdinta kiinni. Tota tehotavoitetta kysyttiin niin, mä haen 450-500 ja toi HX35, mikä tossa on, niin se on siihen 500 heppaa asti. Mä oon tosi tyytyväinen, jos lähelle sitä päästään. Ja siitä voidaan sitten jatkossa lähteä vähän kasvattaa. Ja heti perään sitten, että mitä ajatusta tässä talven aikana Chaserin suhteen tehdä. Että uusi pakosarja siihen tulee, uusi ahdin tulee ja sitten uusi moottoriohjaajalaite. Siitä on ollut yhden harrastajan kanssa puhetta, koska mä haluan tästä vähän spesiaalimman kanssa tehdä. Eli sitä mä en todennäköisesti tuu itse sitten laittamaan kiinni. Mutta sitten tuli isommat suuttimet sinne, sytytyspuolet varmaankin vaihtuisi samalla, sähköistä kaasuläppää ja mitä kaikkea tuohon nyt tuleekaan sitten, tsekataan sitä sitten, kun sitä duunataan. Sitten on totta kai nämä kaikki tukivarren osat, kellakat, kaikki noin käy maalauksessa, koko autoon vaihtuu uretaanipuslatalle ja sitten mä oon myös aloittanut pohjan maalausta, eli putsaan sen tosta kautta altaan. Ja sitten vasaramaalilla vedän yli, eli saadaan sinne suojaa ja sitten maaliin päälle. Olen aloittanut sillä lailla, että on puskuri otettu pois ja tähän on itse asiassa vedetty ja se on siitä suojattu. Ja sitten tuo vararengas kotelokohta, tämä takaosa on kokonaan tehty. Sitten pitäisi siirtyä tänne eteenpäin, pyöräkaaret tehdä ja sitten tuolta jatkaa. Mut joo, pikkuhiljaa sitä sitten kun ehtii tehdä, niin saadaan etenemään. Ei nyt kaikkia tosiaan käydä läpi. Mä tuun laittamaan myös seuraaviin videoihin sit noita kysymyksiä ja sitten vastauksia niihin. Ja otetaan tähän loppuun vielä muutamat yssärit. Eli siellä kysyttiin, että mitä Jannu fiilaa Saabista. Saabit vanhat on varmaan ihan päheitä. Mutta mä en ite en tuu ikinä omistaa semmoista. Ei siis, että niissä olisi jotain vikaa, mutta mulla on kaveri Lollu ja Semmonen peli. Ja sitten mitä noista vanhoista takavetovolvoista, niin mun mielestä ne on ihan päheet pelejä. Niissä on kans sitä jotain, mä tykkään semmoisesta kantikkuudesta ja sitten sisältäkin ne on semmoista vähän vanha-aikaista tyyliä ja niistä kumminkin saa aika hyvin tehoa irti. Ihan siistejä laitoksia, mut mulla ei ole mitään vastaan muihin merkkeihin ja musta kaikki autota siistejä, jos niitä on vähänkin laitettu. Frendi laittoi tuossa viime viikolla viestiä, että ne olisi niinku avaamassa toista salia tuonne pääkaupunkiseudulle. Ja olisi makeet nähdä mut siellä tammikuussa messissä saliavajaisissa. Eli street workout painotteinen. Ja mä mietin, että vois käydä ihmettelä, että minkälaista menoa siellä on nykyään. Ja mä voisin laittaa jonkun klipin tuohon loppuun vielä. Että kiinnostaisiko sua nähdä, että mä skabaisin joskus taas. Tällä hetkellä mulla ei ole ollenkaan ollut aikaa, kun mä oon näiden autojen kanssa tehnyt ja puuhastellut ja on perhearkea ja näin, mutta jos siinä ohella jotenkin yrittäis vähän treenaa ja päästä vaikka johonkin skaboihin ensi vuonna, niin laita ihmeessä kommentti, jos haluaisit nähdä mut semmosessa mukana. Laitetaan tähän joku pätkä, niin näet vähän, että minkälaista meininkiä niin kuin on ollut joskus ja minkä parissa mä oon duunannut, jos et ole vielä nähnyt.
semmoset pätkät siitä ja joo, eipä mulla oikeestaan, hei, mä kiitän kun katsoit videoa ja me nähdään taas ensi viikon lauantaina ja otetaan sinne taas joitain kysymyksiä mukaan ja tsekataan minkälainen meno on, niin iso kiitos sulle ja se on tältä erää, morjes!